Nyt pääsette näkemään minun aivan ihanan sinkkunaisen kämpän, 48,5 neliöä. Mä kuvasin tälleen nopeaa, kun mä en jaksa mitään editointijuttuja, enkä höpöttää, enkä kuvata kaikkia yksityiskohtaisesti. Mutta tässä on mun eteinen, kaappitilaa on ja tuolla näköjään on minun vanha käärmemuki, vai liskomuki, vai mikä tuo on siellä. Tässä on minun makuuhuone, eli minun oma rauhallinen tila. Mikä oma rauhallinen tila? Mikä toi nyt oli, mutta joo, tässä on makkari. Kaappitila on täälläkin ja sitten tässä on ihan kivat verhot, pimennysverhot. Makkarissa pitää olla pimeää öisin. Täällä mä vietän yleensä vaan yöt, että en muuten oikeastaan täällä hengaile kummemmin. Nyt lähdemme täältä makkarista pois ja sitten siirrymme tänne kylppärin puolelle. Siis tämä on tosiaan saunallinen kaksio. Mä en ole tätä saunaa käyttänyt kuin tasan kerran vuosi sitten kavereiden kanssa. Tuolla on tommonen vanha tommonen pöytä, mikä on mennyt rikki. Mä siirsin sen sinne ja tarkoitus olisi viedä se tosiaan pois. Tämmönen pieni, no ei nyt hirveän pieni, mutta tämmönen ihan sopivan kokoinen kylppäri yksin asuvalle ja suihku on tuossa. Äänet tulee vähän jäljessä tässä, että pahoittelen. Äänitän tosiaan tätä jälkikäteen. Mutta tässä on tosiaan tupakeittiö. Tämmönen kiva yksinkertaisen näköinen. Nuo kaapit on tosi kivan väriset. Ja täältä näyttää niinku täältä olohuoneesta päin katsottuna. Tosi kivan näköinen. Ja nuo matot näyttää kans tosi kivalta. Ja tosiaan mähän en ole jouluihmisiä, niin mulla on vain yksi kynttelikkä tuossa. Ja tuolla repsottaa minun juliste. En tämän videon takia viitsinyt sitä alkaa oikaisemaan. Ja sitten tuossa on ollut peili, mutta se hajosi. No edes hereille, vaikka pommi olisi räjähtänyt naapurissa. Peili vissiin säikähtänyt sen verran paljon, kun on lihonut ja säikähtänyt niin paljon, että päätti sitten tippua lattialle. Voi vittujen kevät. Ei se auta, kun alkaa siivoamaan näin heti aamusta. No, vanha kansa on joskus sanonut, että sirpale tuo onnea, eli toivotaan, että tästä on jotakin positiivistakin tiedossa. Kengät jalassa nyt. No niin, sitten jatketaan. Eli tässä on tämä olkkari. Tämmönen pieni yksinkertainen myös ja tuo kruunuinen kattovalaisin on aivan ihana. Mä tykkään tuosta. Ja tossa on tuo minun sohva. Mun pitäisi oikeasti hommata uusi, tuo alkaa olla jo niin vanha ja rypistynyt ja näin, mutta köyhänä ihmisenä ei ole varaa ostaa uutta. Ja täältä tämä niin kuin näyttää tämä minun olohuone, keittiö, tila. Tämmönen perus 48,5 neliöinen saunallinen kaksio.